menevät lakkokeittiölle hakemaan keittoaan. Talvi on ollut leuto ja lämmin muutenkin, kun kapitalisti työläisluokan taistelun ahdisti. Kolme pikkumiestä oppii luottamaan niihin, joiden kanssa he jakavat keittonsa. Vuonna 18 vesivelliään seivät työläislapset ja joskus ei sitäkään. Miten monta pikkumiestä nälkään tapettiin, kun äidit vietiin leireihin ja isät ammuttiin. Kolme pikkumiestä lumessa tallustaa, pian luokkataisteluussa heidätkin karaistaan. 30-luvulla oli valta porvarin, ja hätää apu töissä silloin kansaa koeteltiin. Ei ollut oikeutta työväen luokalla, kun suojeluskunnat ja poliisit pian lakot mursivat. Ja työläislapset ryystivät sitä vesivelliään, ja sekaan pantiin perunaa, ja joskus ei sitäkään. Monta pikkumiestä muuttaa Tukholmaan, kun Suomi ei anna työtä eikä päästä asumaan. 40-luvulla usein jouduttiin, kun porvaristo tahtoi siirtää rajan Uraliin. Kolme pikkupioneerin toiminnan ohjaaja on toveri, joka kertoo heille totuuden sodasta. Kolme pikkumiestä kuulivat kouluissaan, että lakko pirun keksintö vie turmion isänmaan. Pikkupioneerit tietävät kuitenkin, että kapitalistin mielivalta se lakkoon pakotti. Kolme pikkumiestä lumessa tallustaa, jo vuonna 17 he lähtivät kulkemaan. Vuonna 71 yhä porvari hallitsee, mutta työväen luokan hallussa ovat maailman valtatien. Kolme pikkumiestä lumessa tallustaa, jo vuonna 17 he lähtivät kulkemaan. Vuonna 71